No niin, moikka kaikille! Tänään pelataan Brawl Starsia ja sain tossa muutama, oliko se eilen, niin sain tän Velho Barleen tosiaan avattua ja tänään vähän kokeillaan miten tällä pelataan. Ja mennään vaikka aluksi tuohon yksinpeliselle kaukseen. Ja ei ku peli. Ja moi, mäkin on tällä videolla. Joo, sitten. Joo, mun kaveri on tossa. Ja mäkin nyt just aloitin. Joo, se aloitti. Ja. Se on vähän aikaa pelannut, hei tuolta tuleekin jo heti primo. Mä voisin ihan joo, käyttää velhobarleita. Mä en ole vielä tosiaan kovinkaan montaa peliä tällä velhobarleilla pelannut. Mä kuolen tälle primolle nyt. Voi kakka. Okei, mä hävisin. Mä voisin kutsua sit. Joo, kutsu. Ja sitten... Mitäköhän kaikkea oo? Joo, mä tuun äkkiä tohon sun tiimiin. Niin, et... hauska. Kattokaa mun tyypit. Mulla on vähän... En oo yhtään pelaillu silleesti. Mulla ei oo taraa ja tälleen, niin... Otan tosta vaikka Frankki. Ja... Nice. Ja pelataan kaksin pelissä. Ja sitten battleen. Se poko näyttää hauskalle tossa. Niin. Mitä meidän pitikö... Mulla oli joku se asia tässä. Niin, että mä teen nyt... Mustakin tuntuu jotenkin siltä, niin kuin olisi ollut jotain asiaa. Niin, että tää on meidän eka YouTube-video sitten. Niin, tämä jo. Hommeli, tämä, mitä me nyt tehdään. Tää on sillä ihmesovelluksella tehty. Ja tää on ihan hyvä. Kokeilkaa ihmeessä teki tätä sovellusta. Voitte tehdä oman kanavan, niin... Mun pitää tämän videon laittaa itselle kanava. Mä en edes tiedä, mikä sen nimi vielä on, mutta se selviää. Se taitaa olla se sun sukunimi ja kaikki sellaiset, koska kaikilla on aloituksena. Ja vielä meidän tube-kaverillakin on niin sen oma nimi. Käykää ihmeessä tilaamassakin. Sen ei, voiko sä kertoa sen kanavan, koska mä en muista? Joo, se oli toi Lukas Ollikainen. Niin, se hyvä kanava. Okei, tuolta tulee noita... Otetaan tää tästä. Joo, näistä tulee sitä ota sä, koska sulla on velhobarlei. Velhobarlei on hyvä. What? Häkkereit. Ei ollut. No ei varmaan. Mutta kun mulla oli toi superjuttu, niin miten ne voi hetkessä mut tappaa? No en tiedä, niillä on hyvät tyypit. Niin varmaan. Hetkonen, vois yrittää jollain muulla tyypillä. Vaikka tolla minkä ottais. Ois kiva saada toi Gene tai... Pike tai Krovi tai Leon auki. Tän mä haluun! Ja olis kiva saada äkkiä tänne peliin se superharvinainen tyyppi. Niin, tää Karla, tällänen niin, tosi mäkin voisin näyttää uusi, tällänen hauska. Tällänen. Niin, se toi. Ja sitten seuraavaan peliin otetaan tosta, mä otan vaikka, tai no en mä ota parleita, mä otan Brockin. Tai no, ota. Mä voin ihan äkkiä. Voit olla eppimo. Mistä mä puhun tääs? Mä oon tämä... Mä otan Pam. Ja Pam. Tiesit sä sellasen, että mä oon nähnyt sellasen videon, et missä Colt ja Piper rakastuu? Joo, se oli aika outo. Okei, mutta... Niin... Tuhotaan tuolta noin 3 boksia. Ja sitten katsotaan mitä ensi videolla tehdään. Voidaan ottaa vaikka joku eri peli tähän videolle ja sellaista. Leon! Mulla on vähän HP. Okei, mä kuoli. Niin, siis me voidaan ottaa vaikka Pixel Worldsia tuohon seuraavaan video perään ja sitten tehdään me jotain. Me voitaisiin ottaa yksi tosi hyvä tyypikin mukaan. Se. Niin se yksi meidän kaveri. Niin. Sekin voitaisiin ottaa pelin mukaan niin tähän YouTube-videoon, tai no seuraavaan YouTube-videoon. Niin. Ja tää tuntuu vähän oudolta tekee YouTube-video, koska tää on meidän eka video oikeesti. Ja jotenkin tuntuu jotenkin oudolta maahan se. Niin, kun ei ole ikinä tehnyt YouTube-videota, niin tulee ihminen. Niin, kun on vaan ihminen. Nähnyt niitä. Niin. Muutenkin minkä tyypi ottais? Otetaan tosta pennyllä vedetään yksi erä. Mäkin voisin vaihtaa. Joo, mä voisin olla Jessi. Okei, sit se on hauska tiimi. Sitten kaikki vaan miettii silleen, sitten... miten noilla on tullut ja sitten meidän kolmas video, niin se voisi olla sitten jollain
tyypillä pelataan Brawl Starsia silleen jännästi, että yksi tyyppi Brawl Starsia pelataan vaan sillä. Sen mä voisin tehdä. Hei, mehän voitu, ja joskus voitais tehdä sellainen haaste, että joku tappajan tyyppi. Että kun joku vaikka tappaa meidät, niin sitten me otetaan niinku sen tyyppi. Mutta mehän voitais kohta, kun tässä videoaikana ollaan höpötetty, niin kohta voidaan pelata jollain meidän parhailla tyypeillä. Otetaan molemmat parhaat tyypit nytten, silleen, että mun paras on tällä hetkellä niin kuin täällä ensimmäisenä Tara. Niin, mullakin on tää Nita, koska sillä on päivitys. Ei vaan, kun ota se, mikä sulla on siellä ihan niin viimeisenä se. Aa, just mikä, toi Darryl. Niin, ota Darryl. Okei. Okay. Niin, kokeillaan tälleen tiiminä, että mitenköhän nää toimii jo sitten. Mä en ole kyllä pitkä aikaa pelannut parleilla kuin Darrylillä. Niin, meillä on mulla akku aika vähän, ei se haittaa. Mullakin vähän jännittää, kun on puhelin niin kuumana. Joo, mullakin vissiin vähän jo lämpen. Ai tuolla prokki, mä kuolen. Okei, en kuulekaan. Älä nyt kuole, sä oot aika nuori vasta. Joo, en. Miten sä sen sait? Koska mä pysyin siinä keskellä. No kun mäkin pysyin siinä keskellä. Sä pyörit. Ai, mä en edes ajatellut. Mä käytän uutis suhu. No, se erää meni vähän huonosti. Aika huonosti. Ennen meni paljon paremmin. Ei saa varmaan koskaan Dynamikea, varsinkaan mä. Niin, sulla on vielä vähän vähemmän pokaleja. Mulla on vasta 11 tyyppiä. Oottakaa, mulla on 17 tyyppiä. Ei vois ottaa jonkun semmonen heikka. Otetaan nyt se, että nyt kun me kuollaan, niin että kelle me kuollaan, niin otetaan silleen. Joo, mutta sitten jos tulee sellainen, mikä tyyppi meillä ei ole, niin sitten voidaan valita itse mitä. Joo, mä otan sellin. Ja mäkin voisin ottaa vaikka niitä. Okei, noob team. Noob team. Silleen hauskasti, alkutyypit. Joo. Mä muistan, kun mä aloitin ja mulla oli vasta niitä, niin mä vaan silleen, sä sait spämmin vaan siistä. Niin. Mä olin mun kaverille, mä sain pämiä silloin. Siitä on jo aikaa, niin. Ja muuten voi sitten itsekin ladata tämän pelin. Okei, mä kuolin tuolle bullille, mä otan vissiin bulli sitten. Otetaan bulli. Niin, mä otan Dynamikin, koska se oli sen toinen tiimiläinen. Jos sulla on Dynamikin. Ota Barley. Joo, mä otan Barleyn. Mä joudun ottamaan bulli. Ota vaikka parempi se velhobarley. Mä olin siinä koko ajan ja sit mä aloin etsiä sitä, että no missä se nyt on? No niin, mennään peli. Ei mä jää battlee. Ja tää video varmaan kestäis 10 minuuttia, että mä kohta ehkä lopetan tää. Niin, mäkin voisin lopettaa. Joo, kohta. Mutta ei vielä siis. Niin. On tässä vielä 5-2 minuuttia aikaa. Pelataan vaikka tää erää. Mulla on vielä, mulla on aika vähän vielä. Mitä katsoit? No aivan sama. Me saatiin kuitenkin tuhottua se. Vai oliko siitä hyötyä sittenkin? Ai mistä? Kun mä silleen heitin monta kertaa sen. Täällä on päämä. Jos se tappaa, niin mä joudun ottamaan se. Jos selly tappaa, mutta oikeesti tossa niin. No onhan mulla aika hyvä selly, että ei siinä mitään sellaista. Tapa se. Okei, mä joudun ottamaan selli. Sä joudut ottamaan poko. Niin mä joudunkin. Okei, mä joudun ottamaan selli. Mutta enää ehkä semmonen minuutti, niin sit mä joudun lopettamaan. Ja sitten jossain vaiheessa ehkä tänään tulee vielä toinen video, mutta se on ehkä sitten tää Pixel Warsia, mutta niin, eikö sun pitänyt ottaa se poko? Joo, mä otan. Mä oon vähän sekaisin tänään, mä tiedän. Mm-hmm. Jotenkin ei osaa ajatella. Niin. YouTube video. Ja sitten taas peliin. Jee. Tosi hyvä yllätys. Taas peliin. Okei, tämän pelin jälkeen varmaan lopetan. Joo, mäkin voisin lopettaa. Sitten, koska mulla on kohta.
No kyllä, mulla on nyt se 10 minuuttia täynnä, mutta kyllä mä nyt tän erään vielä pelaan. No mulla on vasta 9 minuuttia. Tai no vois mä vähän kauemmin vielä pelata. No. En mä lopeta 10 minuutin videolla. Mutta ei ainakaan kauan. 20 minuuttia ei. Niin, ei ainakaan sitä. Mitä? Se joudut varmaan ottaa niitä jo. Joo, niitä. Mulle tuli niitä. Okei, mulla loppuu akku jossain vaiheessa. Miksi mä nyt yritän mun ultiin käyttää, vaikka tää on parantaja? Aika lähellä. Hei, mitä mä yritän tehdä? Mä koko ajan yritän käyttää mun ultiin. Mulla... Joo. Kun on jotenkin tottunut... Toi ultti on silleen hauska siinä, kun... Mulla kävi kerran semmonen bugi, mä vedin ulti, niin tyyppi lennysi niin Minecraftissa, kun sitä hakkaa, niin se tyyppi lentää kauemmas. Niin mä kävi kerran sellainen bugi, niin silloin... Kautta se ulti. Joo, joo, mä yritän. Yritän mennä sen luokse. Ah! Au! Mä joudun varmaan ottaa velho parlein! No en joudu. Hetkonen, tänne tuli piirtelö. Mä käyn hakee. Pirtelö. Okei, mä kuolin. No niin, mä mulla on 11 minuuttia. Mä kuolin? Mä taisin kuolla velhobarleilla. Miten mä kuolin? No. Mä joudun ottamaan ainakin velhobarlei. Ota hei, se. Hei, muuten mut taisi tappaa peni. Eli mä joudun vieläkin olemaan pakolla. Okei, no niin. Ootpa mun lappajan. Niin. Ehkä tää... Sanoinko mä just kirosana? Sen... Et. P-I-P-P-E-L-I. Sillä pahalla sanalla. En mä halua sanoa VG-sanoja videolla. Kuitenkaan ihan silleen. No, miten silleen ne? Tarkoittaa. No, varmaan, että menee jonnekin. Avaa ahmin täältä kaikki. Tää on mun. Tää on mun. Mun! Mun piitelö. Mä kuolen. Ihan sekunnin kuluttuu. Okei, mä tapoin to. Okay. Nope! No niin, mä varmaan alan lopettelen tämän videon. Mäkin voisin. Joo. No, tavataan sit seuraavan videon parissa niin. Ja se ois. Moikka.